Minä olen Salla ja avaan tällä luennolla lyhyesti matkailun esteettömyyttä. Ensin hieman selvennystä käsitteisiin. Esteettömyys, saavutettavuus ja inklusiivisuus viittaa kaikki pitkälti samaan asiaan, mutta niillä on hieman eroa siinä, että mitä ne tarkoittaa. Inklusiivisuus on ikään kuin kattokäsite, eli se on vähän laajempi ja kattaa sekä esteettömyyden että saavutettavuuden. Inklusiivisuus viittaa kaikkien osapuolten osallisuuteen matkailussa. Sen sijaan esteettömyys ja saavutettavuus viittaa nimenomaan matkailijan osallisuuteen. Esteettömyys painottaa palvelujen ja ympäristöjen avoimuutta kaikille, kun taas saavutettavuus viittaa digitaaliseen ja maantieteelliseen tavoitettavuuteen. Tässä luennossa keskityn siis nimenomaan matkailun esteettömyyteen. Se tarkoittaa sitä, että kaikilla tulisi olla mahdollisuus matkustaa mistään henkilökohtaisista ominaisuuksista tai taustatekijöistä riippumatta. Kaikilla tulisi olla oikeus päästä ja matkailla sinne, minne haluaa, ja oikeus saada vieraanvaraista palvelua kohteessa. Ja miksi näin? Sen takia, että matkailun myötä saadut elämykset, kohtaamiset ja kaikki sellainen oppi, ne voimaannuttaa ja on tärkeitä asioita elämässä meille kaikille. No sen lisäksi esteettömyys on myös tärkeä taloudellinen kysymys. Ilman matkailun esteettömyyttä moni potentiaalinen matkailija joutuu jäämään kotiin. Monella esteettömyydestä hyötyvällä ihmisellä olisi varaa matkustaa ja sen takia tämä on myös taloudellisesti kannattavaa. Matkailun esteettömyydessä on tärkeää huomioida se, että esteitä kohtaa hyvin monenlaiset ihmiset. Voit miettiä vaikka ihan omakohtaisesti, että millaisia esteitä sinä olet joskus matkaillessasi kohdannut. Palveluketjun esteettömyys tarkoittaa sitä, että jotta voidaan puhua matkailun esteettömyydestä, ihan kaikkien vaiheiden tulisi olla esteettömiä. Aina siitä suunnittelusta ja matkan varaamisesta, kohteeseen matkustamiseen ja tietysti sitten perillä kohteessa kaikkien palvelujen ja aktiviteettien nähtävyyksien tulisi olla esteettömiä. Matkailun esteettömyys on hyvin laaja kokonaisuus ja sen hahmottamisessa auttaa, kun sen jakaa erilaisiin näkökulmiin. Seuraavaksi avaan muutamaa mahdollista erilaista näkökulmaa matkailun esteettömyyden hahmottamiseen. Ensimmäiseksi fyysinen esteettömyys. Fyysisellä esteettömyydellä viitataan siihen, että matkan aikana tulisi olla kaikilla mahdollisuus liikkua vaivatta kaikissa niissä fyysisissä ympäristöissä, missä matkan aikana ollaan. Tässä dialla on 2 kuvaa. Vasemmanpuoleinen on Napapiirin retkeilyalueelta Rovaniemeltä. Kuvassa on pitkospuut, jotka auttavat monia pääsemään tuonne luontoon. Mutta nämä kuvassa olevat pitkospuut eivät itse asiassa ole kovin esteettömät. Siinä vaiheessa, kun 3 vierekkäistä lankkua muuttuu 2, pyörätuolissa istuva tai lastenvaunujen kanssa liikkuva todennäköisesti kohtaa esteen eikä voi jatkaa matkaa. Oikeanpuoleinen kuva havainnollistaa sitä, miten näkörajoitteinen henkilö hahmottaa ympäristöään valkoisen kepin avulla. Korkeuserot usein auttavat hahmottamaan sitä, minne sokea tai näkörajoitteinen henkilö on menossa. Joskus fyysinen esteettömyys voi olla hyvin hankalaa toteuttaa, koska siinä missä korkeuserot esimerkiksi auttavat näkörajoitteista henkilöä hahmottamaan ympäristöä, ne voivatkin esimerkiksi pyörätuolilla liikkuvalle muodostaa esteitä. Siksi onkin tärkeää, että asenteellinen esteettömyys toteutuu, sillä asenteilla voidaan merkittävästi poistaa tai ainakin vähentää fyysisiä esteitä. Asenteellinen esteettömyys liittyy siihen, kuka on toivottu matkailija ja kuka saa hyvää palvelua. Eli puhutaan yhdenvertaisuudesta, ennakkoluulottomuudesta, suvaitsevaisuudesta. Ja asenteellinen esteettömyys toteutuu hyvällä kaikille tasapuolisella vuorovaikutuksella ja sallivilla asenteilla. Asenteelliseen esteettömyyteen liittyy myös se, että palvellaanko esimerkiksi sokeaa tai muulla tavoin vammaista henkilöä vai hänen avustajansa. Siihen liittyy myös se, onko invaparkkipaikka lumenkaatopaikka vai onko se ensimmäiseksi aurattava parkkipaikka. Asenteelliseen esteettömyyteen liittyy myös eri kulttuureihin, alakulttuureihin, etnisiin taustoihin ja vähemmistöihin suhtautuminen. Romaanit on esimerkiksi sellainen matkailijaryhmä, joka kohtaa todella paljon ennakkoluuloja, joihin olisi syytä kiinnittää huomiota. Gay-friendly-tuotteet ovat tärkeä asenteellisen esteettömyyden symboli. Kaikkialla maailmassa asenteet sateenkaari-ihmisiä kohtaan eivät ole avoimia. Viestinnällinen esteettömyys on hyvin tärkeää. Sillä viitataan siihen, miten matkailusta ja matkailun esteettömyydestä viestitään
ja mitä sanomaa viestinnällä levitetään. Viestinnällinen esteettömyys toteutuu silloin, kun viestintä on selkeää, monikanavaista ja tavoittaa kaikki asiakkaat. Siinä auttaa, kun käytetään monipuolisesti eri kieliä, kuvasymboleita, kuvataan palvelu mahdollisimman tarkasti ja rehellisesti ja käytetään syrjimättömyyttä edistävää markkinointiviestintää. Joskus yritys voi aivan huomaamattaan viestiä siten, että nostaa esille yksipuolista kuvaa siitä, ketä halutaan palvella ja ketkä ovat toivottuja matkailijoita. Tällainen yksipuolinen kuva voi sulkea monia potentiaalisia matkailijoita ulkopuolelle. Digitaalinen saavutettavuus on esteettömän viestinnän tärkeä elementti. Sillä viitataan siihen, että verkkopalveluja tulisi olla mahdollista käyttää, vaikka ei näkisi, kuulisi tai vaikka ei voisi käyttää kaikkia 10 sormea ihan normaalisti. Tätä varten EU-tasolla on laadittu saavutettavuusdirektiivi, jonka tavoitteena on taata verkkopalvelut ennen kaikkea niille, jotka nyt jäävät niiden ulkopuolelle. Digitaalisesta saavutettavuudesta on kuitenkin hyötyä aivan kaikille. Saavutettavasti rakennettua verkkopalvelua on helppo käyttää, hallita ja päivittää ja ymmärtää. Tässäpä matkailun esteettömyys näin pähkinänkuoressa.